Tiesittekö, että langattoman verkon toimivuutta voidaan ainakin jossain määrin parantaa ilman minkäänlaista teknistä osaamista tai laitteiden asetusten muuttamista? Moi, minä olen Leo ja tällä videolla kerron teille joitakin vinkkejä langattoman verkon toimivuuden parantamiseksi. Tälle videolle valitsin kolme kenties suosituinta verkkolaitemallia, mitä nykyisin kuluttajat käyttävät kotona. Täällä vasemmalla on niin sanottu langaton reititin, jossa on yleensä useampi antenni kytkettynä. Joillakin teistä saattaa olla muuten saman näköinen laite, mutta siinä ei välttämättä ole yhtään ainoakaan antennia kytkettynä, eli siinä on sisäänrakennetut antennit. Samoin antennien määrä saattaa vaihdella 1-6, 8 ja niin poispäin. Täällä keskellä on niin kutsutut mesh-laitteet, eli näille laitteilla on tarkoitus jakaa yhtä yksittäistä verkkoa ympäri asuntoa. Nuo mesh-laitteet yleensä tulevat 2, 3 tai useamman purkin muodossa, joten siis saadaan todennäköisesti kattavampi peitealue silloin, kun useampi purkki jakaa sitä yhtä ja samaa langatonta verkkoa. Ja täällä ihan oikealla nähdään perinteisen langattoman tukiaseman, joka on enemmänkin yritysten ja organisaatioiden suosiossa ja joita itse olen suositellut tällä kanavalla. Ennen kuin kerron teille, miten juuri mainittuja laitteita kannattaisi käyttää, on hyvä muistaa langattoman verkon kenties yhden tärkeimmistä asioista. Nimittäin langattomia verkkolaitteita ei saisi käyttää lattialla TV-tason vieressä tai sen sisällä, vaan niitä kuluisi nostaa mahdollisimman korkealle siinä tilassa, missä langatonta verkkoa käytetään eniten. Kaikki esineet, olkoot ne sitten puuta, metallia, betonia, terästä, mitä tahansa muutakin, vaimentavat langattoman verkon signaalia. Tämä on puhtaasti fysiikkaa, eikä oikeastaan sillä laitteella, laitemallilla tai tyypillä ole minkäänlaista väliä, koska toimintaperiaate on kuitenkin sama. Vaikka kyse olisikin markkinoiden parhaasta ja tehokkaimmasta langattomasta verkkolaitteesta, silti sen signaali tulee vaimenemaan joka ikisen asiaan, joka löytyy verkkolaitteen ja päätelaitteen välissä. Jossakin tilanteessa olen nähnyt, että verkkolaite saattaa sijaita jonkinlaisen hyllykön alimmalla hyllyllä, joka yleensä noin polven tai jopa lattiankin tasolla. Jos haluatte saada kyseisestä verkkolaitteesta parhaan mahdollisen langattoman signaalin, suosittelen sen laitteen nostamista mahdollisimman korkealle, mielellään korkeammalle hyllylle tai sitten ihan hyllykön päälle. Tällä tavalla verkkolaite pystyy jakamaan langattoman signaalin tasaisesti ympäri tilaa, eikä se signaali vaimene esimerkiksi heti huonekaluihin, jotka löytyvät sen vierestä. Ja sitten muutama yksityiskohta, miten mainitsemani laitteet toimivat käytännössä. Esimerkiksi näiden langattomien reitittimien kohdalla nuo antennit säteilevät signaalia poikittaissuunnasta. Eli jos demoan teille tällä tavalla, jos antenni on pystyssä, niin signaali menee tavallaan niin kuin sivusuuntiin tällä tavalla. Kaikesta heikoimmillaan signaali on siis täällä antennin niin kuin piikin suunnassa ja samoin siitä kannasta alaspäin. Se kyllä kuuluu jonkin verran, toki tämä kuuluvuus vaihtelee eri laitteiden ja antennien väliltä, mutta joka tapauksessa periaate on se, että se säteilysuunta on suurin piirtein näin poikittaissuunnassa. Ja samalla tavalla täälläkin nähdään, että jos sitä antennia venytetään näin niin kuin poispäin laitteesta, niin signaali säteilee sillä ikään kuin, ylös alasin. Joku on sitä mieltä, että osan antenneista kannattaisi laittaa tähän asentoon ja osa sitten pystyyn, mutta ainakin omien kokemuksieni perusteella tälle ei sinänsä pitäisi olla hirveästi väliä, joten teidän tapauksessa itse ainakin pyrkisin käyttämään niitä nimenomaan tässä pystysuunnassa. Ja kun sanoin, että näitä verkkolaitteita kannattaa nostaa mahdollisimman korkealle, niin sama pätee myös näihin antenneja sisältäviin laitteisiin. Eli kannattaa nostaa siis jonkinlaisen hyllyn päälle ja nimenomaan tällä tavalla nojata seinään ja antennit pystysuunnassa.
älkää laittako antenneja ristiin, koska silloin antennien säteily soti tavallaan keskenään, aiheuttaa radiohäiriöitä ja tällä tavalla tavallaan niin kuin sabotoitte teidän signaalin laatua jo pelkästään sillä, että antennit ovat kirjaimellisesti ristissä. Tämmöistä siis toteutusta ei siis kannata käyttää. Ja sen jälkeen, kun olette nostaneet tämän laitteen tänne hyllylle, kannattaa ehdottomasti testata, toimiiko signaali yhtään paremmin ja onko langaton verkko yhtään nopeampi tämän päätelaitteen ja antennien välissä, koska ainakin teoriassa teillä silloin ei välttämättä ole sohvia ja muita huonekaluja antennien ja päätelaitteen välissä, eli signaali toimii niin hyvin kuin mitä tuo laite pystyy tarjoamaan. Ja sama asia voidaan sanoa näistä mesh-laitteistakin. Riippumatta siitä, onko niitä laitteita 2, 3, 4, 5, ei väliä, suosittelen myös niidenkin nostamista mahdollisimman korkealle parhaimman signaalin takaamiseksi. Eli kun tuo laite on jonkun hyllyn päällä siellä huoneessa, niin se pystyy tasaisemmin säteilemään langatonta signaalia kaikkiin suuntiin, eikä silloinkaan välttämättä ole huonekaluja välissä. Valitettavasti näiden laitteiden sijoitettavuus on erittäin rajallista johtuen niiden muodosta ja monesti ne ovat tarkoitettu seisomaan nimenomaan jonkun lipaston tai muun tason päällä. Joten niitä ei välttämättä voida asettaa esimerkiksi suoraan seinälle tai jonnekin muualle ilman isompaa remppaa. Sitten täällä lopuksi vielä tukiasemat, eli tukiasemien kohdalla on tärkeää muistaa muutamia asioita. Tukiasemien yleensä tyypillinen säteilykenttä on kutakuinkin tämän muotoinen. Eli se säteilee ympäri ja heikoin signaali on nimenomaan täällä niinku kannan niinku tavallaan alapuolella tai takana, miten ikinä haluatte sitten ilmaista. Toki eri malliset tukiasemat saattavat tarjota erinäköistä peittealuetta, mutta tämä on se kenties tyypillisin. Eli signaali on vahvimmillaan niinku tällä alueella täällä. Ja tämän vuoksi tukiaseman asennolla on siis todellakin väliä, missä se tarjoaa parempaa signaalia ja missä heikompaa. Tämä heikko signaali täällä on myös etu, koska jos puhutaan vaikkapa kerrostaloasunnosta, jossa ei asuta ylimmässä kerroksessa, niin silloin tukiasema ei välttämättä tarjoa sinne yläkertaan niin hyvää signaalia kuin tänne alaspäin, jolloin siis saatte laitteesta kaiken hyödyn kuin se, että se säteilee joka suuntaan tasaisesti, vaikka ette välttämättä haluaisikaan tarjota naapurillenne langatonta verkkoa. Tukiasema voidaan toki asentaa myös pystysuunnasta seinälle, jolloin se siis säteilyalue on kutakuinkin tämän näköinen käristetysti, eli se heikoin paikka on nimenomaan täällä takana. Tämä siis alue voi olla sitten joku naapuriasunto, sitten pihatila, mikä tahansa muu, jossa sitä signaalia ei välttämättä tarvita oikeastaan lainkaan. Ja tällöin siis se säteilyalue levittäytyy nimenomaan tähän suuntaan, mihin tukiasema osoittaa. Ja sitten jos teidän tiloissanne on vaatimuksena, että mitään verkkolaitetta ei saa olla esillä missään kohtaa, yksi vaihtoehto on sitten asentaa tukiaseman kellarin kattoon osoittamaan ylöspäin. Eli nimenomaan niin kuin tässä on siis kellari alaspäin ja tukiasema siis säteilee kutakuinkin tällä tavalla. Eli kellarissa on sit signaali heikoimmillaan ja se säteilee lattian läpi tänne ylöspäin. Jotkut ovat oivaltaneet, että tämä toimii todella hyvin ainakin tässä ensimmäisessä kerroksessa. Itse en ole vielä ainakaan päässyt testaamaan tätä ratkaisua ja sanoisin, että lopputulos riippuu todella paljon siitä, millaista materiaalia itse lattia on, kuinka paksu lattia on. Sitten jos on lattialämmitysputke täällä lattialla, niin se saattaa totta kai vaikuttaa siihen signaalin kulkuun, eli se signaali ei välttämättä ole mitenkään loistavalla tasolla. Toki tämän asian testaaminen ei sinänsä vaadi sen kummempaa remonttia, koska tukiasema voidaan hetkellisesti askareella sinne lattian alapuolelle osoittamaan ylöspäin ja mielellään niin, että tässä on siis väliä, että se ei ole puristuksessa materiaaleissa, koska nuo tukiasemat tuppaavat myös lämpenemään ja sen jälkeen siis tehdä ihan puhdas mitoitus eri laitteilla, mitä ikinä sitten satutte käyttämään, ei siis tarvitse omistaa mitään ammattiluokan mittalaitteita ja
testaatte sitten niissä tiloissa, joissa haluatte käyttää tämän tukiaseman tarjoamaa langatonta verkkoa, kuuluuko se joka nurkassa, missä sitä haluatte käyttää. Erittäin oivallinen tapa käyttää langatonta verkkoa sillä tavalla, että näissä tiloissa, joissa sitä verkkoa käytetään, ei tosiaan ole laitteen laitetta pilaamassa sisustusta tai muuten vaikuttamassa tilan ulkonäköön. Videon yhteenvetona voidaan siis todeta, että langatonta verkkoa jakavaa verkkolaitetta kuuluisi pitää mahdollisimman korkealla siinä tilassa, missä langatonta verkkoa käytetään eniten. Tällä tavalla minimoidaan mahdolliset verkkolaitteen ja päättelaitteiden välisten yhteyksien häiriöt. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Minä olen Leo. Ensi kertaan. Moi moi!